Moi! Tätä videoa varten mua ei sitten enää ollut mun pikkuveli. Mut siis tässä on toinen My Furry Friend tag Anniinasta tällä kertaa. Eli tästä toisesta hamsterista. Tällä videolla mä varmaan pidän sitä koko ajan, koska... No, niin. Mut joo. Eli mikä lemmikki nimi on? Anniina von Germatoffe. Mikä eläin ja mikä rotu? Hamsteri. Ja rodultaan syödään hamsteri. Ja sitten väri on sitten... Mä en varmaan kertoa muuta basilin vielä. No, mutta basilin väri on mustakeltainen. Ja sitten tää tässä on kremevalkonauhainen. Sitten, kuinka kauan se on sulla ollut? Mä vähän tänne näin. 2014 vuoden joulusta. Tää on täällä. Mä annan sen olla, koska se ei lähde. Sitten... Ei mitäkään tätä. Mä siis luen sivulta. Niin sitten... Kuinka hankitte lemmikkinne? Kasvattajalta. Riksusta. Sieltä samat miltä Basilikin. Mutta niin on näin. Kuinka vanha lemmikkisi on? No, se on... Tämän. Kuinka paljon se onkaan? Sanoinko mä edes, kuinka vanha on? En varmaan. Se on noin vuoden 3 kuukautta. Vuoden siis varmasti, mutta noin 3 kuukautta. Sitten, mitä kummalliset lemmikki se luonteessa on? No, kun se syö, niin sitten se on niinku tämmöinen. Niin sitten siis samalla aina istuu sen samassa ruokailupassa, vaikka se olisi pienikin, niin se silti aina istuu siellä. Sitten, mitä suhteessa lemmikkiin se tarkoittaa sinulle? No, se on persoonallisemmista ja kaikki tällaiset, se on kiva. Millä lempinimillä kutsut lemmikkiäsi? Niin mä sanon tätä Tuutuseksi, Vaaviseksi, Anniina Niinanin. Sitten... Siellä on sanottu vahingossa tiiäks. Tästä. Kermis. Ja silleen. Pupunen. Pikku Pupunen, mites nyt? Mä en muuta keskellä. Ärsyttävää. Tässä on Pupunen. Pupunen on tosi villi. Oi ei. Pupunen ei tykännyt, anteeksi Pupunen. Mikä on jotain suosikkiharrastuksia lemmikkisi kanssa? No, en mä tiedä, ei mun mitään silleen ole, mutta juostaan lattialla. Tai siis tää juoksee, tää vipeltää ja sitten mä vaan silleen... Sanoinko mä se jo? Mä varmaan jo vastasin siihen, sori. No, sitten ei oo enempää, eli tää video oli tässä, koska ei ole enempää kysymyksiä. Tulee vielä kissasta, Karvisesta. Joo, mä otan nää samat kysymykset. Ja tää siis on tässä niin kiipeillä tällainen tosi kiva. Ihana. Ihana on Niina. Et sä puto ikinä. Haluatteko te joskus sit lisää videoita? Kattokaa, Pupunen on täällä, mä katon sitä. Ja... Pupunen. No, mutta mä vien nyt Pupunen. Mä oon takaisin toisessa. Mut joo, moikka!